Ah, moi. Lueskelin tässä vähän Facebookia. Kaksi pointtia. Ensinnäkin käytännön syistä tänään on keskiviikko, eli teemme tämän pari päivää etukäteen. Tämä on pakko sanoa, koska tilanne Euroopassa ja Suomessakin jatkuu ja voi muuttua muutamassa päivässä. Toiseksi, tällä kertaa on useampi aihe, eli pikkasen on sillisalaattia. Mutta on pakko aloittaa Ukrainasta, koska Venäjän hyökkäysuhka jatkuu. Kuka sanoi, milloin seuraava? Hei, Leena, tuo se, tota, tuo se paperi. Kiitos. Eli kuka sanoi ja milloin seuraava? Sitaatti. Nykyisen Ukrainan hallituksen vihamielinen politiikka meidän maatamme kohtaa pakottaa meidät ryhtymään välittömiin toimenpiteisiin valtion ulkoisen turvallisuuden takaamiseksi. Ja edelleen sitaatti. Hallitus ei voi enää sietää aikaansaatua tilannetta, mistä vastuun kantaa täysin Ukrainan hallitus. Ja kolmanneksi. Meille vihamielinen ulkomainen lehdistö väittää, että toimenpiteet, joihin olemme ryhtyneet, tähtävät Ukrainan alueen valtaamiseen ja yhdistämiseen Venäjään. Se on pahan suopaa panettelua. Venäjän hallituksella ei ole ollut eikä ole sellaisia pyrkimyksiä. Näin sanoi neuvostoito ulkoministeri Molotov radiopuheessaan 29. marraskuuta vuonna 1939, eli päivää ennen kuin Neuvostoliitto hyökkäsi Suomen kimppuun, aloitti talvisodan ja yritti valloittaa, kuten nyt tiedämme, koko Suomen. Olen vain korvannut Molotovin puheesta sanan Suomi sanalla Ukraina ja sanan Neuvostohallitus sanalla Venäjän hallitus. Ei siis mitään uutta auringon alla. Mehän tiedämme, että Neuvostoliitto perustui terroriin ja valheeseen. Tämän valehtelemisen osaa myös Venäjän nykyinen johto. Putin ilmoitti tiedotustilaisuudessa, että siellä Itä-Ukrainassa on meneillään kansanmurha. Mikä kansanmurha? mikä se semmoinen kansanmurha on, josta eivät ole tietoisia muut kuin Putin ja hänen lähipiirinsä sekä venäläiset propagandan tekijät. Valitettavasti Paavo Väyrynen näyttää olleen oikeassa, kun hän sanoi aikanaan väitöskirjassaan, että Venäjä, siis silloin Neuvostoliitto, on ikuinen. Valitettavasti Neuvostoliitto tekee vahvasti tuloaan takaisin. Toinen aihe. Tämä Marinin vasemmistohallitus ei ole pystynyt juuri mistään säästämään yhtään mitään. Mutta nyt sosiaaliministeriö on keksinyt, että yksityisen lääkärihoidon, sairaanhoidon, kelakorvauksista voidaan leikata. Leikata yli 60 miljoonaa euroa, eli noin 40 prosenttia. Siis siitä, kun ihmiset joutuu käymään esimerkiksi silmälääkärillä tai kynekologilla, koska näitä palveluja huonosti saatavissa julkisessa terveydenhuollosta tai joutuvat muutoin käymään yksityislääkärillä, koska julkiseen terveydenhuoltoon on vaikea päästä. Tuosta siis nyt leikataan. Siis hallitus, joka mistään muusta ei ole suunnilleen osannut leikata, niin tuolta aiotaan säästää. Tilanteessa, jossa korona on ymmärrettävästi pidentänyt hoitojonoja, joissa hoitojonojen purkaminen on tärkeä, kiireellinen tehtävä, niin täältä meinataan lisätä ihmisiä julkisen puolen hoitojonoihin leikkaamalla yksityisen sektorin Kela-korvauksia. Aivan järjetöntä. Kokoomus on päinvastoin esittänyt, että väliaikaisesti korotetaan kela jotta onnistutaan paremmin saamaan näitä hoitojonoja puretuksi. No, keskustan Markus Lohi on taas sanonut, että tässä ei ole paljon järkeä. Lohi on sanonut pari kertaa koronarajoituksestakin ihan samaa, mutta tässä Marinin hallituksessa vasemmisto vie kepun eiköhän tässäkin niin tule käymään. Jotkut on sanonut, että niin, niin, mutta Sipilän hallituksessahan te myös ajoitte Kelakorvausten leikkaamista. Totta, mutta ajoimme sellaista soteuudistusta, joka olisi aivan kaikille valinnanvapauden kautta tuonut mahdollisuuden päästä Yksityiseen hoitoon tai julkiseen hoitoon, jolloin samanlaisia perusteita kelakorvauksille yksityishoidon puolella ei tietystikään enää ollut. Viime aikoina hallitus on myös tehnyt työllisyystoimia. Hyvä. Ensinnäkin hyvät suhdanteet ovat parantaneet Suomen työllisyyttä ja se on erittäin hieno juttu. Hallitus on nyt päättänyt työllisyystoimista, jotka vahvistavat julkista taloutta 110 miljoonalla eurolla niin kuin hallitus oli aikonut onneksi olko, Mutta hallituksen omat kaavailut oli se, että vaalikauden, anteeksi, vuosikymmenen loppuun mennessä julkisen sektorin vahvistuminen päätösperäisten työllisyystoimien kautta olisi noin 2 miljardia euroa. Siis hallituksen tavoitteena on vuosikymmenen loppuun mennessä työllisyystoimilla vahvistaa julkista sektoria, noin julkisen sektorin tasapainoa, noin kahdella miljardilla euroa. No mihinkäs hallitus on päässyt? No noin 500 miljoonaa euroa. Ja sikäli kun tiedän, työllisyystoimet on nyt tehty, siis kaikkihan ei ole tullut vielä eduskuntaan, niin kuin esimerkiksi eläkeputken poistaminen, mutta kaikki työllisyystoimet on tehty ja ne on laskettu mukaan tähän 500 miljoonaa. Ei puutu kuin se noin 1500 miljoonaa hallituksen omastakin tavoitteesta. Viime aikoina on keskusteltu työllistymisen kannustimista sen jälkeen, kun Etlan uusin tutkimus osoitti, miten monelle ihmiselle työn vastaanottaminen ei kannata tai uuden paremmin palkatun työn, korkeammin palkatun työn vastaanottaminen ei kannata tai lisätyön tekeminen ei kannata. Eli meillä on huomattavia ongelmia taloudellisessa kannustimissa. Meillä onkin tällä hetkellä, katon vielä luntaan, meillä on 187 000 työtöntä uusimpien tilastojen mukaan, siis 187 000 työtöntä, ja samanaikaisesti meillä on 91 000 avointa työpaikkaa. Totta kai osa selitys tähän kummalliseen tilanteeseen on huonosti toimivat kannustimet. On muitakin selityksiä. Ihmiset tarvitsevat koulutusta, Ihmiset tarvitsevat terveydenhoitoa, ihmiset tarvitsevat parempia työllisyyspalveluja, jotta voisivat työllistyä näihin avoimiin työpaikkoihin. No nyt sitten Sari Näre, dosentti, on esittänyt, että pitäisi olla tämä perustulo, niin kannustimet olisi kohdallaan. No varmasti olisi. Nimittäin tehtiin tämmöinen perustulokokeilu, jossa työttömät, pitkäaikaistyöttömät jaettiin kahteen porukkaan. Toiset sai säilyttää työttömyysturvansa vaikka he työllistyvät. Toisilta meni työllisyysturva, jos he työllistyvät, eli nykyinen tilanne. Ja yllätys, yllätys. Sarin äre on hämmästynyt siitä, että kokeilu osoitti, että ne, jotka saivat säilyttää työttömyysturvansa, vaikka työllistyvät, ovat työllistyneet paremmin kuin ne, jotka eivät saaneet säilyttää työttömyysturvansa työllistyessään, eli normaali nykyinen tilanne. Ja nyt Sari on ihmeissään, ja tämä hänen mielestään osoittaa, että kyllä se perustulo on hyvä juttu. Ei tarvitse olla dosentti ymmärtääkseen, että ne työllistyvät paremmin, jotka saavat säilyttää työttömyysturvansa työllistyessään. Minä en voi perustuloa hyväksyä. En voi hyväksyä sitä, että ihminen työkykyinen ihminen voi itse päättää, elääkö hän oman työnsä varassa vai naapurin työn varassa, koska perustulo ja kaikki taloudellinen toimeentulo perustuu viime kädessä Työntekoon ja yrittäjyyteen. Jonkun työntekoon. Moi!